Ja näin päättyi Kuusamon sodan aikaisesta historiasta kertova artikkelisarja Muistoja Kuusamosta. Onko valmis? Joo, nyt on valmiina. Joo. Kiitän sydämellisestä kutsusta Kuusamoon, mutta korkea ikä ja sotainvaliditeetti estää minua tulemasta sinne. Sanon teille, veteraaneille ja myöskin nuorille, seuraavat sanat. Talvisodassa kerran Taipaleella, vartiossa, kuuluisassa Kirvesmäen tukikohdassa, seisoi vanha veteraani ja sanoi nuorille, älkää jättäkö tätä tukikohtaa, se on vaatinut paljon verta. Minä sanon teille, nuorille, älkää jättäkö Kuusamoa, se on vaatinut myöskin sekä verta että paljon hikeä. Se on kaunista Suomen ikiseutua. Kyllä minäkin olen vieraillut siellä ja muistan niin jahdit kuin nuotanvetoa siellä vieraillessani siellä Kurtin talossa. Kaikkia hyvää Jumalan siunausta toivoo sotaveteraani jalkaväen.